aikaa. Nimen huudon sijasta merkitään läsnä oleviksi ne edustajat, jotka osallistuivat edelliseen täysistuntoon. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 2. asia. Käsittelyn pohjana on talousvaliokunnan mietintö 15/2021. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu. Edustaja Kiljunen, Kimmo. Anteeksi, teillä ei taida olla mikrofoni päällä. Tätä kuriositetti tilannetta, kun ajattelin, että olisin ainoa edustaja salissa ja lähes 20-vuotisen parlamenttiuran aikana ei ollut sitä tilannetta, että meillä olisi ollut yksin salissa. Nyt meillä on kuitenkin 2 edustajaa, kiitokset siitä. Enkä halua yhtään ruveta pidentämään tätä keskustelua, kun tiedän hyvin ja samassa käytän tätä yhteyttä hyväkseni kiittääkseni puhemiestä siitä, että teillä on ollut aivan ylipitkiä istuntoja tässä, eikä ole yhtään syytä pidentää sellaisia istuntoja, jotka eivät nyt sitten edellytä jotakin muuta, jolloin en minä sano mitään muuta kuin, että kannatan hallituksen esitystä ja totean tämän erikoisen tilanteen, että meillä on päätösvaltaa, vaikka on vain puhemies salissa. Näin. Keskustelu, yleiskeskustelu on päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 21.5.2021 kello 13.00. Tämä täysistunto on päättynyt. Pöksy.